Orient BB 1905. Valmistusmaa USA. Watham Manufacturing Company. Teho eli hevosvoimaa / 3 kilowattia. Huippunopeus 35 kilometriä tunnissa. Paino 600 paunaa. Portaaton voimansiirto, ketjuveto. Moottori, yksisylinterinen ilmajäähdytteinen. Sytytys, hyppykipinä, kuivaparisto. Hinta vuonna 1905 $400–412. Edustaja Suomessa J.L. Hasselblad, Vaasa. Autojoukkojen Turun Killan omistama vuoden 1905-mallinen Orient-auto on tiettävästi vanhin Suomessa käytössä ollut ja ajokuntoon ehostettu automobiili. Muistitietojen mukaan mynämäkeläinen lääkäri vaihtoi vuonna 1918 Orient-auton Viljaan Yläneen kunnan Heinjoen kylässä sijainneessa Mylly- ja Saha-nimisestä yrityksestä. Paikkakuntalaiset ovat kertoneet, että autolla ei voitu ajaa pitkiä matkoja, sillä ilmajäähdytys ei toiminut kunnolla. Auto olikin vain muutaman vuoden ajan käytössä Mylly- ja Sahassa ja jäi sitten käyttämättömäksi. 1930-luvun lopulla ylänneläiset nuoret yrittivät saada autoa kuntoon. Työ ei kuitenkaan onnistunut ja niin siitä tuli paikkakunnan lasten mäkiauto. 50-luvun puolivälissä Orient joutui turkulaisen liikemiehen Walter Laihon haltuun. Hän vaihtoi 2 polkupyörää Orienttiin. Laihokin purki autoa ja tällöin katosi lisää alkuperäisiä Orientin osia. Walter Laiho oli autojoukkojen Turun Killan jäsen ja niin hän lahjoitti Orientin Killalle 6. joulukuuta 1966 päivätyllä lahjakirjalla.